Orpi Forestas, tervehdys. Hei, tänään ollaan metsässä, mutta tällä kertaa virtuaalimetsässä. Ja onneksi meillä on kuitenkin tämmöistä vähän lämmintä päällä. Viimeksi vähän oli vilponen. Ja tässä on niinku vuosi lähenee loppuaan. Ja haluttaisiin kiittää ja vähän nopeasti kertoa, että mitä tässä on niinku vuodessa tapahtunut. Eli ehkä niinku lyhykäisyydessä, jos niinku ajatellaan, niin me laittiin tänä vuonna niinku firma pystyyn. Kyllä. Joo. Et Korpi Solutions Oy on ollut nyt niinku vuoden verran pydessä aika lailla. Loppiaisena. Eiku toinen päivä vai miten se oli? Toinen päivä taisi olla. Perustettiin. Joo. Tiedossa isot bileet. Yksivuotisbileet. Kyllä. Pysykää linjoilla. Joo. Seuraavassa videossa kerrotaan lisää. Joo. Mitäs tässä on tapahtunut? Tämä on ollut aika vaihderikas vuosi varmaan niin kuin monille ja vähän niin kuin erilainen. Meidän historiassa tämä on ollut tällainen. Normivuosi. Ja siinä sitten niin kuin laitti firma pystyyn. Meidän oli tarkoitus aloittaa meidän proof of conceptit, jotka kuitenkin niin kuin sitten luonnollisesta syystä siirtyi syksyyn, mutta päästiin aloittamaan. Ja niistä me tullaan niin kuin kertomaan teille myös enemmän tuossa noin tammikuussa, kun päästään vähän purkamaan sitä, että miten se on niin kuin mennyt. Ja mitäs muita isoja asioita. Me luotiin tämmöinen tiimi itsellemme. Meitä oli 3 tässä, Aki oli mukana. Ja nyt ollaan taas takaisin Mikon kanssa 2. Meillä on hallitus tullut mukaan tähän näin. Meillä oli kesällä opiskelijoita tässä kesätyössä tekemässä meidän ensimmäisiä MVP:itä ja mitäs muut. Aika paljon on ollut tekemistä ja ehkä se isoin meilläkin oli tässä näin, että me oltiin tämmöisiä niin kuin koppeja, taukotiloja, metsäelämystiloja tuomassa sitten tuonne organisaatioihin, ja tämä kun muuttui, niin meillä on nyt myös niin kuin vahvasti tämmöinen etä- ja mobiiliversio, jota niin kuin tässä ollaan rakennettu. Mutta mitäs muuta? No, kun me ollaan päästy tekemään näitä asiakkaiden kanssa tätä projektia, niin meillä on siitä syntynyt myös valmennuspalvelu. Eli nyt meillä on vuoden alusta ruvetaan tarjoamaan niin kuin tämmöistä 1 kuukauden mittaista erityisesti tähän etätyömaailmaan suunnattua työhyvinvointipalvelu, jossa fokus on nimenomaan siinä, että miten organisaatio kokonaisuudessaan ja yksilöt organisaatiossa pystyy omaksumaan tässä uudessa maailmanjärjestyksessä niin tehokkaat tauot ja sitä kautta myös niin kuin sit rytmittämään sitä päivää paremmin, työpäivää paremmin. Ja se on ehkä se tämän loppusyksyn niin kuin se keskeinen tulema sitten, että huomattiin, että tämmöisellä on selvästi tarvetta. Joo. Kyllä se oli selkeä viesti, niin kuin tuossa on muutama sana, niin mitä se proof of conceptista niin tuli ilmi, niin on se sirpaloitunut niin työpäivä. Se on niin kuin haasteellista, niin kuin Mikko puhui tuossa, niin kuin rytmittää ja tauottaa. Ja vaikka meillä olisi niitä niin kuin, näitä välineitä, niin silti niiden käyttöönotto on niin kuin, vaikeaa. Ja tähän me ollaan niin kuin tuomassa sitä niin kuin jeesiä sitten. Joo, se oli varmaan siinä se. Sitten siihen. Vuosi on lopuillaan. Joulu on tulossa. Joulumieltä ehdottomasti kaikille. Ja voisi kiittää kaikkia, ketkä on niin kuin tässä niin kuin vuoden aikana ollut meidän niin kuin matkassa. Mitäs me lähdetään? Turun teknologiakiinteistöt, Turun yliopisto, Turun AMKki, Turku Science Park, täällä missä me ollaan Sparkapilla,
mitäs muita instantteja, tuolta 5 minuuttia meni, meidän piti olla tässä aikaa valmiina, ei se mitään, me jatketaan kumminkin, ei näistä ikinä tule lyhyitä. Mutta mitäs tuolla Tampereella, Tampereen yliopisto oli mukana, niitä halutaan kiittää. Me ollaan Minna Huotilaisen, Jari Hakasen kanssa tehty. Kalevi Korpela. Mikäs Luke? Lukella oli tämä. Liisa Tyrväinen. Kiitoksia. Meidän Capstone-tiimiläiset. Iso kiitos. Joo, kiva ottaa töitä. Joo, on. Tapahtumallinen. Joo. Sitä kautta sitten toi Skanssi. Skanssin kanssa ja mitäs muita? Sitten meillä on ollut mukana tietysti tässä Mirka tekemässä lopputyötä. Ja tekee tästä meidän POC-projektista. Zoltan. Iso kiitos. On tehnyt tosi hyvää työtä, mikä näkyy siinä, että me ollaan saatu jotain uloskin, varsinkin meidän etäversiossa. Meidän hallitukselle kiitos, eritoten ehkä Juha Saarinen, joka on tässä niinku ollut isosti meitä niinku, fokusoimassa, auttamassa siinä, kun Pohjolan pojat on vähän niinku säntäilleet. Tätä kautta voisi sanoa Anni, meidän digimarkkinointia, kiitokset. Ja Pauliina teki loistojutun Lux Kanssissa. Ja mitäs, ehkä yhteistyökumppanissa voisi sanoa myös tämän Time Piipponen, vastaa äänimaailmasta. Ja siitä kautta voisi sanoa tämä meidän videokuvaaja Juho. Loistojutun jälkeen. Kyllä. Ja Nuutti ja Vilppu, oli hyvä tehdä kesäduuneiden kanssa. Kyllä. Ja tietysti Akille isot kiitokset, oli mukana ensimmäisessä vuodessa pistämässä niinku firman liikkeelle. Niin, et sitä ei voi mitenkään niinku väheksyä, ei jos firma on pystyssä. Ei ehkä. Ei voi tietää, mutta joo. Eli ilman näitä kaikkia ihmisiä, en tiedä kuka jaksoi kuunnella ja muistaako, mutta ja mitä unohdettiinkaan. Niin, ja mitä ollaan unohdettu, niin me ei oltaisi tässä tällaisenaan missään nimessä. Että iso kaunis kiitos jokaiselle, joka on niin kuin ollut tavalla tai toisella meidän matkassa tässä kohtaa. Ja me toivotetaan varmaan niin kuin sen pidemmittä puheitta. Oikein hyvää joulua. Niin, palauttavaa joulua. Ja voisiko sanotaan innostavaa, iloista vuotta 2021. Kyllä. Se on näin. Korpi Forest kiittää sua. Eritoten myös sua. Ja sua. Heipsi.